Moi, tervetuloa takaisin Kauneustupen kanavalle. Mä oon Meikki Baby ja mä ajattelin, että mä jaan teidän kanssa vähän videokuvaa siitä, miten kauneustupettajat lähti Siljalainille Tupekonin kanssa. Me tosiaan käytiin Tukholman risteilyllä ja pidettiin siellä hauskaa ja pidettiin siellä meikkausta ja muuta tällaista. Mä ajattelin, että mä kerron tässä videon mukana sitten pikkasen teille, että mitä tapahtui. Mä olin tosiaan siellä Pauliinan kanssa, make-up-kurssi, sekä Sanna Emilian, jolla on SN make-up-blogi. Ja sitten siellä oli muitakin kauneustubettajia, oli Iamu, ja sitten oli Anni Suvisuo, ja Nella, ja Johanna, ja meitä oli siellä tosi ihana porukka yhdessä. Tosiaan tästä kuvastakin näette. Me soppailtiin pikkasen kauneustubettajien kanssa siellä Tax Freeissa. Ihan niin kuin Siljalainin sponsaamana. Eli sen takia, koska me ruvettiin tekemään meikkejä sitten risteilijöille ja meidän faneille. Ja se oli ihan älyttömän hauska. Siellä oli Q&A:ta ensin, sen jälkeen meikattiin. Sanna teki kulmia tosiaan suurimman osan aikaa. Mä taisin tehdä huulimeikkejä ja sitten Pauliina teki ihania manikyyrejä. Madcraft soitti. Meillä oli muutamat tosi kivat konsertit siellä. Totta kai Puffassa pitää käydä syömässä. Ja yritettiin niin kuin tunkea itsemme täyteen ruokaa, koska that's what you do Puffassa. Me käytiin Silja Serenadeillä. Ja siellä oli tosiaan uudistettu aika paljon kaikenlaista, että oli todella kiva käydä. Okei, eli pitää vlogata, koska mä unohdin vlogata ihan täysin tuolla, kun tehtiin niitä mini makeovereita ja kynsiä ja kaikkea. Ja siellä kun laiva heilu, interesting, very interesting. Joka tapauksessa unohdin kuvata, joten mä kuvaan tänään. A promise, ja jos mä en muista, niin sitten mä lainaan paljolta videota. Joo. Mä en jaksa nousta. Mutta mulla ei ole asiat niin huonosti, kun ne on Pauliinalla ja Sannalla, jotka on nukkunut viehkeät 2 tuntia. Minä sentään nukuin. Joo, mutta he tekee omia hommia. Meikkiä. Must have meikki, kun menee Sephoraan. Juu. Eli seuraavaksi Tukholma. Minkassa Sephora on menossa. Yes. Minä osaan käyttää metroa. Kyllä. Ystävien avulla. Eli mä oon tosiaan hyvin alkeellisella ruotsin taidolla yleensä pärjään, joten se oli tosi ihana, että mulla oli pari kaveria, jotka sitten osas minua enemmän ruotsia kieltä. Päästiin ihme kyllä heti ensimmäisellä yrityksellä suoraan Sephoraan. Ja siis, jos sä lähdet Tukholmaan ja sä oot kauneusaddikti, niin sun pitää päästä Sephoraan. Se on niin kuin ihan ensimmäinen ykkösasia heti aamusta sinne. Mä sain kivasti, pikkaisen salaisesti kuvattua Sephorassa vähän sen tosi sniikisti. Aivan mahtavaa. Siis mä kuolasin kaikkien Too Facedin juttujen perään. Mä halusin ostaa kaiken, mutta valitettavasti mun budjetti ei ole semmonen, että mä voisin ostaa kaikkea, joten mä näpläsin kaikkia ihanaa. Ostin yhden näitä Melted, mitä ne on, huulikiiltoja. Ja sitten mä ostin Kat Von D:n sen Light and Shade Eye-paletin, ja se oli niin kaunis, ja mä halusin ihan kaiken. Joo, mäkissä piti käydä syömässä, koska kun on käynyt Sephorassa, sun pitää syödä jotain hyvin halpaa. That's just how it goes, koska sä haluat ostaa meikkiä, sä et halua tuhota rahaa ruokaan. Tässä vaiheessa mä lähdin jo yksin, pikkasen etukäteen. Takaisin laivalle. Pääsin jopa ihan niin kuin perille. Nätisti, kivasti osasin. Meillä oli sitten tänä toisena päivänä niin iltapäivällä taas meikkausta ja kaikkea muuta tällaista siistiä. Ja ei me sillä tavalla menty Tukholmaan kattelemaan mitään
suuria nähtävyyksiä, joten se oli ihan ok, että siellä oli harmaa päivä. Kaikki tytöt osti jotain aivan ihanaa ja niitä sitten käytiin pikkasen läpikin siinä sitten. Yläkerrassa oli taas illalla meikkausta, kynsien laittoa ja sitten oli mun ja Pauliinan Q&A. Siinä oli myös Arttu ja Minecraftin poikia ja eeppistä, veli eeppistä. Ja käytiin läpi pikkasen, että minkälaista on olla kauneustupettaja ja mikä on kauneustupe. Ja me pikkasen kerrottiin meistä, mutta te tiedättekin jo meistä. Mutta mä luulen, että mä lopetan tän tähän. Oli tosi mahtava risteily. Nyt saatte katsoa kuvaa, kun meikäläiset piletti sitten siellä viikana yönä kaikki yhdessä. Moi moi!